Ei kulje Mikalla aloitus. Nytkään ei yhtään palloa pussiin ja vuoro siirtyy Karabikille. Ja näin Karabik suoritti turvalyönnin, koska paikka oli niin vaikea. Usein tässä ysipallossa pelaajat eivät hyökkää, vaikka pussitus olisi mahdollinen, jos jatkopeli on hyvin vaikea, niin silloin usein turvaudutaan turvalyöntiin. Siinä näimme niin sanotun swerve shotin, mitäköhän se voisi olla suomen kielessä? Joo, siihen onkin vaikea keksiä. Swerve shot on lyönti, joka lyödään pystyasennosta voimakkaalla sivukierteellä, jolloin tämä lyöntipallo tekee mutkan kulkuradalla ennen osumistaan kohdepalloa. Siinä raaka epäonnistuminen Karabikilta, mutta ehkä hän oli hieman onnekas, kun hän sai piilotettua kuitenkin valkoisen. Kyllä, ja näin Mika joutuu hakemaan osumaa kohdepalloon vallin tai vallien kautta. Nyt puolestaan Mika oli onnekas ja Karabikilla on edessä hieman vaikea kohta. Hyppäämällä näköjään hän meinaa selvittää tämän tilanteen. Hyppykeppihän on yleensä niin sanotusti sahattu keppi. Juu, se on tämmönen lyhyempi ja tästä se selviääkin minkä takia. Se oli puolittain onnistunut. Puolittain onnistunut suoritus vaikeaan paikkaan. Ehkä Mikan pahin vastustaja näissä kilpailuissa tähän asti on ollut Mika Lehtimäki Tampereelta. Kyllä joo. Miehet pelasivat todella jännittävän ottelun kolmannella kierroksella, jonka Mika voitti 15-14 oltuaan 9-4 tappiolla, ja se viimeinen peli oli kyllä todella jännittävä. Ja se mikä on ilolla pantava merkille on tosiaankin tämä, että Suomesta oli 9 pelaajaa mukana, pärjäsivät kohtuullisesti, ja tietysti se, että mikä on finaalissa on aivan loistava saavutus. Mutta suomalaisen ysipallon taso on kyllä noussut kohisten viime vuosien aikana. Lajina ysipallohan on melko tuore. Sitä ruvettiin pelaamaan Suomessa vasta 80-luvulla erään biljardielokuvan yhteydessä, voisiko näin sanoa? Kyllä mä uskon, että tämä suuret setelit vaikutti kovasti siihen tämän pelimuodon suosioon. Ja se on ihan ymmärrettävää, koska ysipallo on hyvin vauhdikas peli, hyvin tämmöinen hyökkäysvoittainen peli, ja nämä itse pelit ovat nopeita. Siinä Mika pussitti todella nätisti ykkösen. Tämä on ollut poikkeuksellinen peli, koska tässä on pelaajat ovat joutuneet turvautumaan useaan turvalyöntiin. Mutta
Eiköhän tämä ole yksi lajin suora. Varsinkin jos aloitukset ei oikein osu kohdalleen, niin yleensähän pelistä tulee silloin pidempi ja takkusempi. Aivan. Ja nytkin jatko 3 olisi ollut ehkä mahdollinen kulmaan, mutta Mika päätti tehdä turvalyönnin, koska jatko olisi ollut vaikea. Se meni karkeasti ohi. Kyllä, eli Karabik ei osunut ensimmäiseksi kohdepalloon, joka oli punainen 3. Ja näin ollen Mika saa vapaan käsipallon. Mika olisi ehkä halunnut, että oma olisi joskus vielä noin 2-30 senttiä. Varmasti, koska oli vaikea pussitus, mutta hän selvisi siitä todella hyvin. Vitonen keskelle ja 6 kulmaa siitä eteenpäin. Helppo jatkaa. Kyllä, tosin täytyy aina pitää mielessä se, että kun katsoo näiden huippujen peliä, niin tämä lyöntipallon, eli kiven hoitaminen, eli se, mihin se aina päätyy lyönnin jälkeen, he saavat sen näyttämään todella helpolta, mutta kyllä voin kertoa kaikille, että siihen vaaditaan vuosikausien työ, että kiven kuljettaminen on hallinnassa. Ja tuommoinen kilpaverta, niin sehän on erittäin liukas. Se on joo, pallot niin sanotusti kulkevat huomattavasti pitemmän matkan, mitä normaali salipöydillä tai tällaisessa biljardiravintolassa ollaan totuttu. Ja jälleen Mikalta epäonnistunut avaus. Se on kyllä ollut hyvin leimaa antavaa tälle finaalille, että Mikan avauslyönti ei ole kulkenut ollenkaan. Hän pelaa muuten erittäin vakuuttavasti ja varmasti. Mutta taas Karabikilla aloitukset onnistuu, mutta kesken pelin hän jotenkin jännittyy. Joo, vähän tässä on ilmassa sellaista, että Karabik on kyllä hermostunut. Hänen pelinsä on hieman väkinäistä. Ja sen jotenkin näkee näistä liikkeistä, että se hermopaine on siellä kyllä aika vahvana olemassa. Ja toki se on ymmärrettävää näin huippu-urheilun kisassa ensimmäistä kertaa finaalissa, niin siinä hermoja vaaditaan. Todennäköisesti tullaan kuitenkin kuulemaan tästä tutkilaisesta vielä jatkossa. Aivan varmasti. Kyllä hän on selkeästi pelimies. Näkyy onnistuneista suorituksista. Siinä karkasi kyllä oma aika pahasti. Kyllä, ja tämä oli juuri sitä jännityksen mukana tuomaa jäykkyyttä lyöntisuorituksissa, eli lyönnin voimakkuuden säätely on paljon hankalampaa. Turvalyöntiä hän yritti, mutta ei tainnut osua mikään pallo valliin. Aivan, se on virhe. Kosketuksen jälkeen jonkun pöydällä olevista palloista pitää osua valliin. Siis nimenomaan silloin, kun säkitystä ei tapahdu. Ja tässä ei mikään pallo ottanut kosketuksen jälkeen valliin, ja Mika saa vapaan käsipallon. Mika yrittää putosta keskelle ja ehkä oma olisi saanut taas juosta pikkasen enemmän. Kyllä, vaikeahko 7. Mutta Mika selvittää sen mestarillisesti ja Kunhan ei oma vaan mene. sitten edessä helppo 8 ja helppo 9.
No, 5-2 rupeaa olemaan aika paljon, vai luuletko, että ottelu voi kääntyä Karabikin eduksi? No kyllä tässä on kaikki mahdollista. Siihen asti kun viimeinen ysi on pussitettu ja ottelu on päättynyt, siihen asti on kyllä kaikki. Ja siinä Mikalla jälleen todella epäonninen avaus. Oma keskelle, Karabikille vapaa käsipallo. Luulenpa, että Mikalla ei ole ikinä kulkenut aloitus näin huonosti. No, kyllä se harvoin on näin huonosti sujunut. Kyllähän Mika on hyvä aloittaja yleensä ollut. Karabikilla on suhteellisen helppo pöytä edessään, mikäli mitään yllättäviä virheitä ei tapahdu, niin uskoisin, että hän uudistaa. Ei ole ihan samanlaista jouhevuutta Karabikin pelissä kuin Mikan. Ei, kyllä tässä mun mielestä on selkeä ero näiden pelaajien otteissa. Mikalla on pehmeämpi lyönti ja hallitummat päällevedot, eli juuri tämä kiven kuljettaminen. Mutta ehkä se hermostuneisuus sitten myöskin voi näkyä lyönnin asennossa ja Kyllä varmasti näin on, että onhan Mikalla niin paljon enemmän kokemusta tämän tasoista kilpailujen finaalipeleistä. Mutta Karabik selvittää tyylikkäästi pöydän, tilanne Immoselle 5-3.